Mä kysyin tuolla Instassa, että aloittaisinko vlogaamisen ja siihen mä päädyin, että mä aloitan. Sori mun äänestä, mä oon ehkä tulossa kipeäksi, mutta ja niin edespäin. Mä kuvaan mun kännykällä. Niin kuin varmaan huomaatte, mä istun taljaa hampaataleessa. Sori, jos tää on näin tämmönen huono valoistus. Ja näin tyhjää, koska ollaan vasta muutettu tänne pari päivää sitten. Eli tämän videon nimi on 10 faktaa tai silleen. Ja tää on niinku mun eka vlogi. Ja sit mä vähän näytän paikkoja meidän kämpästä jotenkin. Eli aloitetaan. 1. Eläin on kissa ja koira. Kaikki pandat. Okei, mä oon tosi tämmönen Sori kun mä tuun tälleen, koska pitää painaa pauselle. Väri on, sori jos tuolta näkyy noit pehmoleluja. Oli mun kaverin kameli. Vähän taisteltiin pehmoleluja. Mun lempiväri on, niinku huomaatte, harmaa, sininen, valkoinen, ei vihreä, mä en tykkää vihreästä. Musta ja välipunainen. 3. Mun ääni lähtee. 3. Mun lempilaulaja on tietysti Benjamin Peltonen. Okei, vähän se kaikki tietää, koska Benjamin Peltonen is best. Mulla on siellä nimmareita, noit mitä mä oon käyttänyt Benjaminin keikalla. Ja vähän silleen. Ja sori tästä laadusta, koska etukamera on melkein ihan paskana. Anteeksi jos sanoin. Onko mä en tykkää kiroilla, mut niitä vaan tulee. Koska mun lamppu meni rikki, Ska hankkii uuden. Jos mä tolleen rikki, johon tulee meni rikki. Tää hankki apua. Tää hankki uusi. Mä heitin muistaakseni pallon siihen. Tai jotain. Sitten meni rikki. Ruoka. Palermon pasta. Tietysti. Mä en tajua vaan mikä siinä on niin hyvää, mut tykkään siitä. Ja salaatit. 5. Mun lempivaatetyyli. Esim. Paita. Esim. Huomaatte. Pitää olla lötkö. Ja housut taas pillit. Tuossa on mun pillit. Housut. Mulla on nyt tämmöiset lekkarit. Mikä tämä on? Sori tosta värinästä, mun kännykkää tulee viesteen. Kiitos niille, jotka on... nyt tää on kutonen. Kiitos niille niin paljon seuraajista. Mä kiitän teitä ja tosi paljon. Toivon, että käytte tästä mun videosta. Koska en ole ennen tehnyt. Ja mä en nyt muokkaa tätä. Ja... apua! Niin siis kiitos tästä niistä seuraajista, jotka seuraa mua Instagramissa. Eli mun tähän alas tulee sitten mun Instagramin nimi ja niin edespäin. Toivottavasti seuraa ja kaikkia tykkäätte tästä videosta, koska yritän olla niin hauska kuin voi. Mitä mä harrastan? Eiks kukaan? Okei, te ette tiedä. Mä oon vähän outo. Mä tykkään itse tästä harrastuksesta. Iskä ehdosti taekwondo. Itsepuolustus. Mä oon vihreä vyö. Harrastanut 2 vuotta siis. Ei kuukautta. 2
vuotta saanut vihreän. Valkoinen, keltainen, vihreä. Sitten sinivihreä. Suosittelen taekwondoa kaikille. 7. Mun best friendit on Aada ja Nea. Mä en oikein tiedä ketään muuta. Kuka voisi olla mun best friendit, mutta ne 2 on mun parhaimmat kaverit ikinä. Never. Sori jos mä puhun näin hiljaa, koska kello on 21.47. Ootas hetki, nyt tuli oikus. Tulos 10. Nyt mä tiedän, miksi mä teen näin. Vaatekauppa on H&M, Stadium, varmaan Lindex, Seppälä, Big Bog. En mä tiedä oikein. Vähän kaikki. Mut ei mitkään vauvavaatteet. Sitten 9. Mä häiritsen tämän kännykkä jotenkin. 8. Joo, 9. 9. Minkä ikinä mä oon? Mä oon 13 ja mä oon 7. Elikkä mikä on mun lempipaita tai semmonen missä on paita tai joku. Elikkä nyt mä kerron kaikille suoraan. Pillit, ne on mun ykkösjuttu. Toiseksi paita, missä on numero, harmaa, musta tai hetki. Yhtä paitaa, mitä mun piti etsiä. Semmonen Big Bogin, semmonen vähän niinku, että siinä on tahasti ja sit siitä lähtee semmonen hame tai semmonen. Ja sitten ehdottomasti, missä lukee tekstiä, numero tai joku kuvio. Yksi kuvio on tämä. Batman. Joo, mä ostin nää. Mistäköhän nää on? Jostain ihmekaupasta. Mä löysin nää, ne oli Karismas. No, mä en nyt käytä näitä koulussa vaikka. Mä oon ihan pihahousut ja tämmöset. Ne näyttää ihan yöhousuilta. Sittenkin mä pidän näitä yöhousuna. Tämmöset Batmanit. Ja sitten toppi, teepaita, pitkähiäinen, ihan mikä vaan, missä lukee tekstiä tai on numero. Mä menen, tää on mun yöpaita. Musta? No, te tiedätte nyt musta pikkasen. Sori, jos mä vieläkin puhun näin hiljaa, kun mun ääni lähtee vähän viitti korottaa ääntä. Täällä kaikuu. Koska ei oo paljon tauluja, on vaan tää Pedeminin julisteet. Ja niin, ja sitten tuhannet kiitokset seuraajille Instagramissa. Nehän, mä kysyin niiltä, haluuks ne, että mä alan tubettaa. Joo, ala vaan, joo, ala, joo. Ja kaikkea tolleen. Aloin tubettaa niitä ansiosta. Ja sori, kun tästä tuli näin pitkä. Toivottavasti katsotte ja tykkäätte. Että en pakota katsomaan silti. Että tykkäätte tästä. Tilatkaa mun kanavaa. Ja nyt mä lupasin, että mä näytän pikkasen meidän kämppää. Elikkä mä aloitan nyt tästä mun vaatekaapista. Tiedän miten sotkunen tää on. Elikkä tämmöstä. Ihan sotkusta. Toivottavasti näette, joo, siellä on kaikkea. Ja sit tämmösiäkin paita mä tykkään. Nää on lötköjä. Tossa se mun. Pitän kääntää paitaa. Sitten toi pinkki juttu. Mä saan sen joskus pienempänä mun siskoilta. Se on hyvä säästää kaikkea. Voi juo. Ai, kyllä. Niin tää on Big Bogista. Tää on tämmönen. Apua, näettekö te? Tuossa on nyt se helma, tai se hameen helma. Vitsi, et näe mitään. Elikkä tultiin takaisin.
tämmönen kukkapaita, missä on pikkasen nukkaa, okei, tosi vähän. Tämmönen. Tää niinku tulee niinku tähän asti, missä mä nyt pidän hihat. Siinä tulee vaan toi. Pahoittelen vieläkin, että on näin pitkä video. Ei jaksa viikata. Tää mun vaatekaappi ihan sekanen. Sitten tässä on ihan mun ovi, missä on nyt tää naru. Mun paita kuivumassa. Mä en jaksa laittaa mikä mun toinen hymynaamapaita. Sitten tästä tulee ovi, mut se on olkkari, mä näytän sen myöhemmin. Joskus sitten niinku ihan kotiesittelyssä. Sitten tässä on tämmönen ovi mun sängyn tossa, missä näkyy noin. Tässä on tämmönen juttu. Mä laitan tämmönen, että tässä pääsen mun huoneeseen. Sitten mennään tästä. Päästään etäseen. Vähän niinku tämmönen. Sieltä näkyy jotain mun vaatteita. Joku tämmönen. Esittelen jossain esittelyvideossa ja silleen. Ja videot tulee silloin tällöin. Tilatkaa mun kanavaa, YouTubea. Siis tilatkaa mun kanavaa ja mun tää Instagram-käyttäjän nimi tulee tuohon alas. Ja silleen tykätkää tästä videosta. Sori, kun tästä tuli niin pitkä ja kaikkea. Ja mulla kesti, ja mä selitin liikaa. Elikkä moikka, nähdään ensi kertaa.